valmennuksesta Harri Laurila. Meillä on ollut vähän hankalampi jakso. Saatiin KK:sta voitto, sitten Lappeenrantaa vastaan tuli tappio ja nyt uusi viikko, uudet kujeet. Ehkä päällimmäinen asia on se, että kaksi uutta pelaajaa liittyy joukkueeseen. Severi Sillanpää ja Matias Tärnqvist, minkälaisia odotuksia on uusista kavereista? No eiköhän se kaverit sitten itse näytä, että mitä he osaavat, mutta Holtari Jukka on skautannut ja esitellut asian ja tällä hetkellä, kun tuossa vähän loukkaantumisia on tullut, niin näillä paikataan sitten niitä. Tiistaina Turussa CHL, TPS, jatkopaikka olisi tarjolla. Minkälaiset on odotukset tuosta pelistä? 2-2 lukemista lähdetään. Joo, peli on tasan siinä mielessä hyvä molemmille ja ei ole mitään, että kuinka monta maalia on tehty edispeleissä. Se on huomenna yhdestä pelistä poikki ja se on toisaalta ihan hyvä tämmöinen playoff-peli tänne keskelle tätä normaalia arkea. Niin tietää ainakin, että huomenna on iso panos. Et sen jälkeen ei sitten tarvitse enää murehtia sitä, jos hävitään. Jos voitetaan, niin päästään jatkaan pelejä niissäkin. Sitten matka jatkuu vähän tälleen NHL-tyyppisillä vieraskiertueilla, eli useita hotelliyöpymisiä on luvassa, kun joukkue menee Etelä-Suomen suuntaan. Sitten torstaina pelataan Helsingin IFK:ta vastaan. Toi on varmasti tälle kaudelle yksi kovimmista mittareista. Se on varmaan ihan hyvä paikka. Ja sitten vielä kun saadaan nämä muutama uusi pelaaja sinne mukaan, niin uskon, että sinne saadaan hyvä tunnelma Helsingin vanhaan halliin. Ja siitä nähdään, että ja muutama pelaaja sieltä sitten lähtee varmaan poijaskin huomisen jälkeen. Katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Torstain IFK-pelin jälkeen sitten palataan Turkuun liigan merkeissä ja taas vastassa TPS, joten aika tiiviillä ohjelmalla tullaan tätä viikkoa vetämään. Kyllä, tässä nyt kun huomenna aloitetaan, niin 6 päivää 4 peliä, niin ihan kyllä siinä varmaan sitten sunnuntai-iltana tiedetään, että pelejä on pelattu. Niin ja sunnuntaina, silloin pelataan sitten ensimmäinen liigan perhepeli täällä Synergialla vastassa Tappara. Miltä valmennuksessa tuntuu tämmöinen, että sunnuntaisin pelataan kiekkoa ja pyritään saamaan lapsiperheitä liikenteeseen aikaisemmalla aloitusajan kohdalla? No tietysti nyt tässä tuntuu ehkä uudelta, kun ei pitkään aikaan pelattu sunnuntaisin tai jotain hajanaisia siirtopelejä, mitä viime vuonna oli, mutta silloin kun mä itse olen joskus aloittanut, silloinhan oli pelkästään sunnuntait pelaajana, niin oli sunnuntait oli pelipäiviä. Että en mä tiedä, se on mukava paluu menneisyyteen ja se, että varmaan se voi perheelle olla ihan hyvä päivä. En tiedä, se katsotaan mitä. Sen näkee varmaan tästä tämän kauden aikana, että mitä nämä pelit on. Niin aika moni varmaan muistaa sen, että sunnuntai oli kiekkopäivä. Oranssit takit, TV-ohjelmat, kaikki muut, mitkä liittyy tuohon kiekkoviihteeseen. Siltä osin varmaan kuitenkin ihan semmoinen toivottu piristysruiske myöskin siihen. Kyllä, mä uskon. Se varmaan tuohon niin kuin asiakaskuntaan voi vaikuttaa sillä tavalla, että viikolla arkipelit menee myöhäiseksi. Siellä ei välttämättä kaikki ihan niiden nuorimpien fanien vanhemmat tuu mukaan, että sunnuntaina kun se alkaa se 3:00 jo peli, niin se voi olla, että siihen saadaankin niinku sen mukava sunnuntai-iltapäivä. Sunnuntaina Synergialla perhepeli JYP Tappara alkaen jo kello 15. Perhepaketit ja erikoishintaiset aitiot ja ruokaliput myynnissä nyt.